näin mä niin periaatteessa olisin, niin etukäsi on helpompi tästä näin. Joo. Etukäydellä pyyhkästä se sivu. Joo, äläkä tökkää aholaa, mutta sä voit ihan niinku, kun sä teet se sohimisen, teet se tällainen niinku aggressiivisesti. Tätä. Akoita pistää sua, mutta en mä ylety. Tykkää vaan. Ja sitten vedät sitä vähän taakse, samalla kun sä vedät, kun sä tökkää, niin vedät vähän taaksepäin sitten. Joo. Sä annat mulle tilaa, niin siinä vaiheessa, kun sä vedät taaksepäin, niin mä otan sen pois sun. Pitäis mun pitää sit kiinni, että mä pääsen tähän? Eikö me ollaan vähän niinku laumaa tai vähälysiin veljeksiin viettämässä juhannuksia? Tökkää sitä saatana. Tökkää nyt vittu hyvää. Mä voin nyt saada sen. Yhdessä Lapiola kässi kestää, se on podan. Ja yks kännykkä kuvaa sitä. Mä menin sen sun susta, kato kiinni. Hyvä. Ja sattuuks mä tää, kun se vetää mua seinään? Kyllä mä aika kovaa sut sitten lyö. No. Pidät vaan pää sillain, ettei. En mä nyt mitenkään sillain, että saa läpi siitä yritä, mutta... Leuka rintaakin. Mä ehkä nyt näytä ihan perseen. Hyvä. Onks tossa kuulokkeet? Oh. Mm. Ei mua hirvitä muuta kuin tuo joukon lyöminen tuolla Lapiolla. Täällä mieti. Osuisin vielä. Mä asun kuitenkin johonkin huonosti. Hyvä. Kamera käy. Ja action. Oletteko te, että tämä on eka kerta, me yritetään tappaa? Nyt vittuun se huppu päästä! Huppu päästä! Tapoit me veljen. Muskasit se pää paskaksi linnassa.